Tappara Jan Mikael Järvinen. Tiukka peli takana. Tiukka 1-0 voitto Ilveksestä. Millainen illan peli oli? Pitkä peli. Meinas vähän sinne usko loppua, kun se jää hajosi. Jouduttiin vähän puolta tuntia täällä kutissa olemaan ja vähän kamat päällä kuntopyörää polkeen. Että kyllä se vaatii aika paljon, että tuossa sai pidettyä vähän niin kuin roppua lämpöisenä ja ajatusten mukana. Että tärkeintä tässä nyt oli, että 1-0 voitettu. Ei se kaunista aina ole, mutta 3 pistettä mennä. Niin kuinka paljon se tauko oikein häiritti? Jo osalla ehkä enemmän, osalla vähemmän, että kyllähän se väkisin vähän pistää tuossa hormonia alas, kun puoli tuntia odottelet, mutta se on jääkiekko ja siellä on tämmöisessä olosuhteessa oltava varuillaan ja se, että me voitettiin 1-0, niin me ehkä osattiin käyttää se enemmän hyödyksi. Millainen tapahtuma ja kokemus tämä muuten tämä Open Ice Tampere oli? Kyllähän se totta kai tässä alkoi tällä viikolla vähän odottelee, että kun se alkoi lähenee ja kyllä tuossa ennen peliä oli ihan erilainen vähän virinä ropassa kuin ennen normaalipeliä ja tuli vähän tuommoinen show-meininki aina ympärillä. Ja ihan hyvin sitten, kun sitten se alkujännitys lähti pois, niin saatiin kone käyttöön. Millainen tunnelma sun mielestä tänään Ratina Stadionilla oli? No, kyllä se oli siinä alussa. Tai siihen asti se oli niin kuin sillai, se naisti, että se oli sellainen hyvä, kun se jää kesti. Ja sitten kun se totta kai vähän siinä mureni, niin siinä vähän se varmasti lässähti osalla väestäkin, mutta sillä se sitten taas tuossa kolmannessa erässä minusta heräsi tosi hyvin henkiin, että saatiin aika hieno loppu tälle pelille.